No niin, morjesta vaan ja tervetuloa taas kanavani pariin. Onpa kiva nähdä teitä kaikkia katsojia pitkästä aikaa, vaikka en voikaan aivan suoraan nähdä teitä siellä kotikatsomonne sohvilla. Se olisi kyllä valtavan hauskaa. Ja tällä kertaa minulla on seikkailukaverina Kimi, tai pitäisikö sanoa, että tälläkin kertaa minulla on seikkailukaverina Kimi. Mitä tuntuu, Kimi, olla pitkästä aikaa mukana seikkailemassa? Mehän ei ole Kimin kanssa seikkailtu nyt. No 2,5 vuotta on mennyt, kun on viimeksi ollut kuvaamassa oikeastaan mitään materiaalia. Ja silloin taas on Kimi muistaakseni mukana. Tai miltä tuntuu olla täällä uudestaan seikkailemassa? Aivan mahtavaa. Aivan mahtavaa Kimin mielestä. Lähdetäänpäs tutkimaan tuota vanhaa laivan raatoa. Tämänkertainen seikkailukohteemme on Turunmaa-luokan tykkivene. Tämä kyseinen paatti on rakennettu 1960-luvulla Wärtsilän tehtaissa ja se on ollut käytössä aina 2000-luvun alkuun asti ja sen jälkeen se on hylätty tänne satamaan ja olen kuullut juttua, että tämä kyseinen paatti tullaan purkamaan nytten tulevan kevään aikana, eli tämä on viimeinen mahdollisuus tallentaa ja ikuistaa tämä vanha sotaratsu nyt sitten tuleville sukupolville. Ei helvettikin, hirveä lumihanki tuossa. Kumpi tallaapi nuo jäljet? No, me vaan eilen, minä voin tulla perässä. Ei, ja minä ajattelin just, kun sulla on pidemmät jalat, niin sun on sitten, sä et niinku uppo niin syvälle. No, ihan miten vaan. Jos mä menen ekana, niin kato, sehän voi olla, että mä oon sitten tätä myötä. Niin voi. Tätä myötä, niin sulla jääpi kato nuo silmät vielä. Minä vaan tisseihin asti. Niin, ala mennä, Kimi. Näytä meille mallia. Nyt ollaan sitten tässä laivan kannella ja no, tämä on laivan kansi. Siinä on nähtävästi se hytti, mistä sitten tätä laivaa ohjataan. Itse olen tosissaan ajanut vain perämoottoriveneellä, niin en ole edes ihan varma, että mistä tämmöistä laivaa ohjataan. Että onko kuitenkaan takapäin sillä semmoisella käsiohjauksella. Tietääkö mikä se on nimeltään se, mikä on perämoottoreissa se varsi, millä sitä ohjataan? Joku keppi se on varmaan. Tässä on varmaan sitten jonkinlainen ratti, mä luulisin, millä tämmöistä laivaa ohjata. Että Kimi muuten hyvin osaa demonstroida. No niin, tästä päästään nousemaan tänne laivan ylemmälle kannelle, eli yläkannelle. Joo, tässä muuten ei näe tykkejä missään, vaikka tää on niinku tykkivene, että onkohan tykit poistettu. Tässä on näköjään, niin vaikuttaa siltä, että tätä kautta varmaan niin otetaan tuloilma. Ja tässä on näköjään tämmönen ovi myöskin, eli mikäli on sitten oikein semmonen sotaisa tilanne, että olisi vaikka myrkkykaasuja, niin sitten se voi sulkea tuon oven ja silloin tuloilmaa pysyy puhtaampaa, kun sinne ei tule niitä haitallisia päästöjä, mitä nyt yleensäkin sodan ryskeessä tahtoo syntyä. Laivan huipulla ollaan ja kokeillaanpa sitten seuraavaksi päästä tuonne peräpäähän. Eli hei, täällähän on jonkinlainen ohjaamo muuten itse asiassa. Se olikin muuten varmaan äsken niin laivan takapää, mistä tultiin sisään. Eli se hytti, missä Kimi antoi niitä laivan kapteenin pärinöitä, niin se olikin itse asiassa laivan peräpää. Eli ei sitä laivaa ohjatakaan sieltä, vaan täällä on ihan tämmönen laivan kapteenilla ollut tämmönen avokonttorimallin ohjaamo. Vai onkohan niin, että tästä on muuten ehkä purettu tuo ohjaamo tästä päältä, eli onko tässä nyt jonkinlainen rättikatto edes pitänyt olla, jos tämmöisellä laivalla lähdetään sottaan, niin että olisi vaan pelkästään tommoset pleksinpalaset tuossa tuulensuojana, niin en tiedä. En kyllä ole mikään laiva-asiantuntija. Ja jos täällä katsojissa on jonkinlaista asiantuntemusta, niin voisi melkein kirjoittaa sinne tekstikenttään viestiä, että onko tämä laivan ensinnäkin ohjaamo ja toisekseen, että onko oikeasti tämmöisiä niin kuin avokattomallisia sotalaivoja olemassa vai onko niihin kuitenkin sitten vejetty jonkinlainen rättikatto päälle.
Haloo sotilaat! Sotilaat kannelle välittömästi! Sotilas Antti palveluksessanne. Hyttii siitä, mars mars! Se täytyy ollakin vähän näköjään varovainen tässä portaassa, kun aika liukasta on. Se on tuo metalli on kyllä märkänä liukasta. Että. Tuossa on kans tommonen vanha hieno lamppu. Mikähän tässä on? Siellä on jotain pultteja näköjään. Tämmösiä pultteja. Ne on laivan pultteja. Joku on näköjään aloittanut tämän laivan purkamisen, kun ensimmäiset pultit irrottanut. No niin, tässä tulikin sitten vastaan tämmönen vähän ikävämpi homma. Eli tämähän ovi on laittu lukkoon ja eihän sinne meillä ole sitten ollenkaan menoa tuonne laivan sisuskaluihin. Tällä voi sitten katsoa vihollisia kanssa tähtäillä, jos haluaa pitää sokastanne. Niin valitettavasti tähän paattiin ei päästy nyt sisälle, eli onpa harmi homma. Nähtäisiköhän me tuosta ikkunasta yhtään? No, sen verran näki tuosta ikkunasta sisälle, eli siellä oli jotain laudanpätkiä tuossa lattialla. Asiassa on myöskin semmoinen positiivinen kääntöpuoli, eli tästä laivastahan on olemassa myöskin sisaralus, ja sen nimi oli muistaakseni Aurora, ja se on museoituna jossakin, olisiko ollut Helsingissä tai Turussa, eli tavallaan mikäli haluaa sitten nähdä tämmöisen laivan alkuperäiskunnossa, niin voi mennä katsomaan sitä museoitua laivaa, mutta se ei tietenkään ole sitten ihan yhtä mielenkiintoista. Kyllähän se on aina vähän jännempi mennä kokemaan tämmöisiä paikkoja niin kuin hylättynä ja ihan semmoisessa kunnossa kuin ne on. Ja kyllähän museo on aina museo ja museot on aina tylsiä minun mielestä. En viihdy museossa ja sen takia jääkö sitten ikuiseksi mysteeriksi nämä laivan sisuskalut minun osaltani. Aittokin sinä mennä katsomaan sitä Auroraa? En aio. Etkö aio? Niin, että alkaa nenää vuotamaan tällä raittiissa ilmassa. Että muutenkin melko tämmönen kostea ja pilakka keli kuvailla. Ei ole mikään lämmin tänään. Saa nähdä, toinen tuli näköjään jotakin ihmisiä vähän kyyläilee, että tuleekohan ne ajamaan meidät pois tältä. Onneksi saatiin muuten kuvattua tämä video, että vaikka ajaisivatkin pois, niin eihän tuo niin vaarallista ole. Että video on purkissa, ainakin tältä osin. Tässä laivassa ei tätä enempää ole kuvattavaa, niin käydäänkö vähän pyöriä tällä alueella. Tässä on nimittäin muitakin näitä vanhoja tämmöisiä aika rytiskän näköisiä laivoja, niin voitaisiin käydä niitäkin vähän kuvailee ja ihmettelee. Kimille tuli kylmä, niin mepä lähdetään tästä pikkuhiljaa kotia päin. Kotia lämmittelemme. Niin, köröttelemään tuolla autolla. Ja tähän loppuun voisimme sanoa, mitenkä sekin mitäs menikään, että muista katsoa, muista kommentoida ja muista laittaa tilaa. Ei mennyt noin. Musta se meni jotenkin näin päin, että kiitos kun katsoit tämän uskomattoman seikkailuvideon. Muista tykätä, muista peukuttaa, muista kirjoittaa kommenttisi sinne alla olevaan tekstikenttään. Se on tältä kertaa. Moi moi! Ei muistanut se piti laittaa tilausta. No sanoitko vielä se viimeinen kommentti siihen? Piti laittaa se kanava myös tilaukseen. Sano sille oikein ärhäkästi, että ja muista laittaa kanava tilaukseen. Ja Antti unohti, että muista laittaa kanava tilaukseen.